Sain äsken tuossa tällaisen ajatuksen. Jeesuksen Kristus. Jeesuksen tahdon varaan. Elämänsä rakentamisesta. Tässä menee se kapea polku. Me ollaan käyty nyt sen kapean portin läpi. Lähetty kävelemään lavean tien sijaan. Täällä me tehtiin niitä vanhoja tekoja ennen kuin me tultiin uskoon. Ja me saatiin tehdä mitä vaan, koska me ei toteltu vielä Jeesusta. Emme halunneet seurata häntä, joten me käytiin se kapean portin läpi ja lähdettiin seuraamaan sitä kaitaa tietä, jonka seuraaminen on vaikeaa, koska siinä kuollaan lihalleen ja omalle tahdolleen. Tuolla tiellä me kuunneltiin vielä lihaa ja omaa tahtoa. Ja se vei meidät kadotukseen. Mutta tämä vaikea kaita ja ohut polku, joka on täynnä kiviä ja kantoja ja on liukas ja niin on uskovien tie. Täällä me totellaan Jeesusta. Tahdotaan, me tahdomme totella. Ja koska me emme pysty Jeesuksen tahtoa lihassamme täyttämään, me rukoilemme siihen Jeesukselta apua. Ja kun me rukoillaan Jeesukselta apua, Jeesus lähettää avuksemme enkeleitä, jottei me varvastamme kiveen loukkaisi. Eli me ei kaaduttaisi, kompastuttaisi tässä tiellä ja jäätäisi makaamaan sinne. Enkelit meitä siinä työssä auttaa ja nostaa meidät, kun me emme jaksa sieltä itse nousta. Eli luopua siitä, mikä meidät siihen kapealle tielle kaato ja oli vähällä suistaa meidät takaisin sinne lavealle tielle. Niin enkelit auttaa meitä siinä. Näin Raamattu meille lupaa, mutta lupaa myös sen Pyhän Hengen meidän avuksi. Me saadaan voimia, kun me rukoillaan. Jeesukselta apu, että mä oon nyt siinä tilanteessa, jossa mä tiedän kompastuneeni, tehneeni sun tahtoas vastaan. Ja mä en pysty Jeesus tästä luopumaan. Niin meidän pitää vaan pystyä uskaltaa tunnustaa se tosiasia. Että me ollaan kaaduttu, jääty siihen makaamaan. Me ollaan vaarassa mennä tonne lavealle tielle, joka on jo noin kaukana. Me ollaan kävelty jonkin aikaa kapeaa tietä. Meidän pitää uskaltaa tunnustaa Jeesukselle se synti, josta me ei enää itse pystytä luopumaan. Ja Jeesus auttaa meitä, jos me tahdomme, tahto luopua kaikista synneistä yhdessä Jeesuksen kanssa, avaa meille taivaan portit. Ja me ollaan saatu tätä tahtoa vastaan puhtaan valkoinen puku. Se, että me ei välttämättä ehitä elämässämme luopua siitä synnistä, joka meidät tähän polulle kaato. Ei kuitenkaan poista armoa meidän elämästä ja sitä, että me eletään armon alla. Ei enää eletä lain alla, koska Jeesus katsoo meidän sydämeen, että me tahdomme seurata häntä. Ja tätä tahtoa vastaan meidät on pelastettu. Jos me halutaan pitää siitä synnistä kiinni, joka tähän polulle meidät kaato,
ja me ei haluta edes eroa siitä, koska me pelätään, tai oli syyt mitkä tahansa, niin me ollaan palattu tonne lavealle tielle. Ja kun me alamme seuraamaan Jeesusta, eli tullaan uskoon, on Jeesus antanut meille kaikki meidän synnit anteeksi. Ja nyt Jeesus sanoi, että niin kuin sanoi sille naiselle, joka piti kivittää, että tuomitseeko sinut joku? Sitten ei mua kukaan tuomitse. En minäkään sinua tuomitse. Mene, mutta älä enää syntiä tee. Eli sen jälkeen meidän tehtävä on, uskon tulemme jälkeen, on myös karttaa syntiä. Ja kun me teemme sen koko sydämestämme, Jeesus lupaa auttaa, koska koko sydäminen tahto totella häntä tarkoittaa sitä, että kun Jeesus, me rukoillaan Jeesusta apuun, Jeesus siunaa meitä, antaa meille voimia, viisautta ja ymmärrystä luopua niistä synneistä, joita me vielä harjoitetaan, ja itse vapauttaa meidät. Emme me, vaan hän. Se on Pyhän Hengen työtä, kun me vapaudutaan synneistä. Ja silloin saatanan kahleet ja linnakkeet on murtuneet meidän elämässä. Sen synnin osalta. Mutta vasta silloin, kun me ollaan päästy siitä eroon, ja se ei ole, Jeesus on meidät vapauttanut, emme me. Se on siis Pyhän Hengen työtä. Nyt mä seison täällä kalliolla. Ja mä tulin tänne seisomaan sitä varten, että tää olisi vertauskuva Kristuskalliosta. Kun me rakennetaan oma elämämme Kristuskalliolle, me rakennamme sen Jeesuksen tahdon varaan. Ja kun me luetaan Raamattua, niin me huomataan, että Jeesus ei tahdo, että me syntiä teemme. No, miten sitten Jeesuksen tahdon varaan rakennetaan elämä? Se on rukoustyötä ja Jeesuksen tahdon tottelemista. Ja sen sanoma, siihen sanomaan luottamista, että me ei saada syntiä tehdä. Ja kun me valitaan aina se synnitön vaihtoehto jokaisessa valinnassa ja päätöksessä, me luotamme siihen lupaukseen, että Jeesus tietää meitä itseämme paremmin, mikä on meille parhaaksi. Me emme enää kuuntele sitä omaa tahtoa, emmekä järkeille Raamatun ilmoitusta niin, että tämä synti ei ehkä olekaan niin vakava synti. Tai niin pieni, että kyllä mä voin tämän tehdä, koska näinhän mä saan sen, mitä mä tahdon. Kun me haetaan sitä, mitä me tahdomme, me emme hae sitä, mitä Jeesus haluaa meille antaa, koska me teemme silloin, kun mitä me teemme sitä, mitä me tahdomme, niin me teemme omaa tahtoa ja me havittelemme sitä, mitä me itse tahdomme. Mutta kun me emme tiedä, mitä Jeesus tahtoo meille antaa ja mikä on meille parhaaksi, jos me myönnetään tämä, niin me myönnetään, että mun pitää valita se synnitön vaihtoehto mun elämääni. Ja näin me tottelemme Jeesusta ja luotamme häneen. Tämä on Jeesuksen luottamista, kun emme kuuntele sitä, että valitse toi. Valitse toi, jos sä kerran haluut sen vihreän auto, joka on hirveän hieno, niin sähän tarvit siihen rahaa. No tossa se lompakko nyt makaa. Kaikki kävelee sen lompakko ohi tuossa kauppakeskuksen sisääntuloaulassa. Toikin potkas sitä, se meni tuonne roskiksen taakse, sä näit se. Kato tuota kameraakin. Nyt kukaan ei näe, että sä käyt hakemassa sen. Sä näit, että se pursu rahaa. Siinä on sulle suuri apu. Käy poimimassa se. Joku on hävittänyt se. Mitäs hävittää? Liha huutaa tässä vaiheessa, että siinähän on vastaus mun rukouksiin. Mä saan sen auton, jota mä oon himoinnut. Hitto, minä käyn. Mä otan sen. Ja sen jälkeen mennään sinne roskiksen taakse.
varovaisesti kyykistytään selkä suorana. Ja pistetään se taskuun ja kukaan ei huomaa. Ja näin meillä on yksi lompakko, joka on täynnä rahaa. Se on meidän. Mutta me tehtiin syntiä. Ja joku kaipaa sitä lompakkoa. Eikä ainoastaan sitä lompakkoa, vaan niitä rahoja, joita sinäkin himoitsit. Mutta jos Jeesus, sä et tiedä, todennäköisesti Jeesus ei halua antaa sulle just sitä autoa, jonka sä haluat. Vaan todennäköisesti Jeesus sanoo sulle, että tyydy vähäisiin oloihin. Mä tiedän, että sä tarvitset sen auton. Osta sellainen auto, johon sulla on rahaa ja varaa. Älä havittele suuria. Ja osta sellainen auto, josta jää vielä rahaa käytettäväksi. Sulla on sellaisen varaa. Miksi sun pitäisi saada auto, joka on hieno ja kulkee nopeasti? Kun sä saat paljon perheellesi paljon kätevämmän auto, johon koko perhe mahtuu pienemmälläkin rahalla. Ja jääkin vielä rahaa, paljon muuhunkin. En mä halua antaa sulle sitä autoa, mutta nyt sä kuuntelit sitä sun omaa tahtoas ja lankesit syntiin. Ja Jeesus ei siunaa sun elämääsi, jos sä lankeet syntiin, ellei sä tee siitä parannusta. Ja jos sä aiot tehdä tästä parannuksen, sun pitää ottaa sieltä sen omistajan nimi ja henkilökortti ja ilmoittaa sille, että tuli ostettua sun rahoillasi tää hieno auto. Jos sä vaikka satut muistamaan sen. Tai ehkä joku tulee joskus sulle puhumaan siitä, että hävitin sellaisen lompakon. Tämähän olisi oikein ikävä tilanne sulle. Että sä alkaisit katumaan jossain vaiheessa elämässä, että voi hitto, mä tein silloin syntiä. Ja rukoilisit sitä Jeesukselta anteeksi. Ja sä saisit sen anteeksi Jeesukselta. Koska Jeesus näkisi sun sydämme. Tai ainakin sä luulet, että sä kadut sitä. Ja sä luulet, että Jeesus on antanut sen anteeksi sulle, koska sä pyydät sitä anteeksi. Mutta Jeesuspa haluaa osoittaa sulle, että et sä edes todellisuudessa kadu. Ja niinpä vuoden parin päästä, kun asia on jo unohtunut, sulle välillä tulee se mieleen ja sä kadut sitä ja pyydät taas sitä anteeksi. Koska sä sanot, että saatana syyttää sua. Mutta todellisuudessa Jeesus on nähnyt kaikki jo etukäteen. Ja se on pyhä henki, joka sua muistuttaa, eikä päästä sua unohtamaan sitä. Ja Jeesus on nähnyt, että nyt 2 vuoden päästä, huomenna, sä tuut tilanteeseen, jossa se mies, joka sen lompakon hävitti, istuu sun kanssa samaa kahvipöytää. Ja kertoo sulle, että se hävitti silloin ja silloin sellaisen ja sellaisen lompakon. Sinne ja sinne. Ja sä tiedät, että sä oot sen löytänyt. Tässä vaiheessa pyhä henki sanoo sulle, että sä oot pyytänyt tätä anteeksi vaikka kuinka monta kertaa. Nyt sä oot parannuksen edessä. Ne rahat oli ton miehen. Mitä sä aiot tehdä? Myönnätkö sä, että se auto, joka seisoo parkkipaikalla, on ton miehen rahoilla ostettu? Sä tiedät, että ne rahat oli ton miehen. Sä oot varastanut ne siltä, mutta sä oot pyytänyt Jeesukselta niistä sitä anteeksi. Aiotko sä oikeesti katua tätä? Ja kadutko sä oikeesti? No tässä vaiheessa sulle tulee tilanne eteen, että sulle ei ole varaa pyytää anteeksi. Aluksi sulle ei ollut varaa ostaa sitä autoa. Mutta nyt kun sulla on se auto ja ne rahat on tuolta mieheltä. Ja se mies ihmettelee paljon tapahtunutta. Ja on myös uskovainen vaikka. Ja sulle ei ole varaa myöntää sille miehelle, että se olit sinä, joka sen löysi. Ja sinä käytit ne rahat. Koska sä et pysty tekoas mitenkään puolustaa. Siellä oli sen miehen henkarit. Sä olisit voinut hyvin palauttaa ne sinne. Joten sä valehtelet. Sä kuuntelet sen miehen puheita. Ja voivottelet sen kanssa, että onpa hirveä tilanne, että kuka sen on voinut löytää. Eikä onpa ihmiset epärehellisiä. Sä oot langennut sen synnin takia useaan muuhunkin syntiin. Ja Jeesus on nähnyt koko ajan, että sä et edes kadu sitä. Jeesus ties sen alun perin, että kun 2 vuoden päästä mä kutsun ton miehen puhumaan sun kanssa, niin sä ymmärrät,
Että sä et pysty myöntämään sitä. Mutta sä edelleen todennäköisesti järkeilet, että sä oot pyytänyt tämän Jeesukselta anteeksi, ja Jeesus on se anteeksi antanut. Mutta tässä kohtaa sä ymmärrät myös sen, että varkaus on edelleen varkaus, koska se mies ei ole niitä rahoja takas saanut, ja nyt sä tiedät, keneltä sä ne varastat. Eli Kristus kalliolle elämänsä rakentaminen tarkoittaa sitä, että me teemme aina ne valinnat, jotka Jeesus hänen tahdokseen ilmoittaa, ja silloin me emme tee syntiä. Me valitsemme ne niitä tekoja, joissa me kuollaan lihallemme ja omalle tahdollemme, ja myönnetään, että Jeesus, sä sanot Raamatussa tämän synniksi. Ja koska mä haluan seurata sua, mä Jeesus pysähdyn tähän kohtaan. Koska mä en näe mitään muuta vaihtoehtoa kuin valita synni. Koska kaikki muut vaihtoehdot on mulle epämieluisia ja vie mut omasta mielestäni tukalaan tilanteeseen. Mä pyydän Jeesus sulta viisautta ja rohkeutta tehdä sinun tahtosi. Ja Jeesus vastaa sun rukouksiis. Ja kun sä teet tätä sun uskon elämässä riittävän kauan, sä myös ymmärrät, että Jeesuksen tahto on sun parhaaksi. Ja silloin, kun sä sen ymmärrät ja sä oot valinnut niitä uskon synnittömiä vaihtoehtoja monta, ja sä alat huomaamaan, että Jeesus siunaa sua, ja ne synnittömien vaihtoehtojen valinnat on vienyt sut sellaiseen elämään, että sä saat iloita sydämessäsi. Vaikka sä valitsetkin omaa tahtoasi ja lihan tahtoa vastaan. Ja joudut tilanteisiin, jossa sä joudut riitelemään ja sä joudut luopumaan erilaisista asioista. Niin sun sydämesi iloitsee. Ja sun elämässä on rakennettu Kristus kalliolle. Jeesuksen tahdon varaan. Kaikki synti tulee saatanalta. Ihan jokainen synti. On ihmisiä, jotka sanoo, että joku synti tulee ihmisestä. Mutta tällaista syntiä kuin ei Raamattu puolusta. Vaan kaikki synti tulee saatanalta. Ja kaikista synneistä tulisi tahtoa eroon. Ja silloin me halutaan, tahdotaan koko sydämestämme totella Jeesusta. Jos me tahdomme koko sydämestämme kerran vastustaa saatanaa. Eli luopua saatanan töistä. Jos emme luovu saatanan töistä, eli synnistä, me olemme saatanan käytössä. Jeesus ei syntiä siunaa, mutta parannuksen siunaa. Ja me olemme vain silloin Jeesuksen käytössä, kun me valitsemme synnittömät vaihtoehdot. Jos me pidämme synnistä kiinni, saatana käyttää meitä. Saatana käyttää sitä syntiä meissä, josta me pidämme kiinni. Se on saatanan työ meidän elämässä. Ja silloin kun me hyväksytään meidän elämään synti, me hyväksytään meidän elämään saatana. Ja kun me hyväksytään yksi synti, niin Raamatun selkeä ilmoitus on se, että saastaiset saastuvat ja pyhät pyhittyvät. Eli ne, jotka rakentavat elämänsä Kristus kalliolle, eli Jeesuksen tahdon varaan, eli synnittömänä elämiseen, eli siihen tahtoon, että mä haluan Jeesus seurata sua, ja mä rukoilen Jeesus siihen sulta apua, ja rukoilen, että sä autat, että mä myös pystyisin sua totella. Ja luopumaan kaikista synneistä, ja jos mä lankeankin, niin mä rukoilen sulta edelleen sitä, että mä pääsisin siitä synnistä eroon. Mä unohdin nyt, mistä tää lause alkoi, mutta ehkä tässä nyt Kristus kallio tuli jollain lailla selväksi. Palataan takas tonne lavealle tielle. Ja sehän on pitänyt jäädä uskovilta jo aikaa sitten selän taakse, silloin kun me valittiin
että me lähdetään Jeesusta seuraamaan, niin me poistuttiin lavealta tieltä omasta tahdosta ja lihan tahdosta, joka on sama asia. Liha on minä itse. Ja näin me elämme armon alla, emme lain alla. Kun me tottelemme tätä lakia, joka on se laki, että sitä tahtoa vastaan, että me tahdomme koko sydämestämme luopua saatanan töistä ja valita ne synnittömät vaihtoehdot ja rukoilemme siihen Jeesukselta apua. Meille on avautunut taivaan portit ja taivaaseen vie tuo tie. Se on täynnä vaaroja. Tuo on se oman tahdon tie. Sinne joku nyt pyöräilee. Helppoa oli meno. Sai oikein tiestä itsestään vauhtia. Kun tuli alamäki. Sinne se katosi. Tää tie vie kadotukseen. Tämä tie vie taivaaseen. Kiitos Jeesus, sinun nimesi Jeesus. Amen.